Kaikki me tiedetään, että tekoäly ei ole vain yksittäinen työkalu tai irrallinen projekti. Se on parhaimmillaan oiva tapa ratkaista niitä liiketoiminnan oikeita ongelmia täysin uudella tavalla. Tekoälyn suurin arvo syntyy, kun se viedään osaksi päivittäisiä prosesseja. Eli ei oteta sitä käyttöön sen itsensä takia, vaan etsitään, missä kohtaa prosessia syntyy eniten hukkaa, viivettä ja sitä turhaa manuaalista työtä. Vasta tämän jälkeen voidaan rakentaa niitä ratkaisuja, jotka poistaa näitä pullonkauloja. Näitä voivat olla esimerkiksi parempi päätöksenteko datan avulla, manuaalisten työvaiheiden automatisointi, resurssien optimointi tai uusien toimintamallien luonti. Usein merkittävimmät hyödyt saadaan silloin, kun liiketoimintamallit ei enää skaalaudu tekemisen mukana. Esimerkiksi työmäärä kasvaa, mutta me ei voida rekrytoida enää samalla tavalla ihmisiä. Tällöin tekoäly voi mahdollistaa sen kasvun ilman, että nuppilukua lisätään. Tekoälyn kanssa täytyy kuitenkin muistaa, että iso osa työstä, jopa 60–80%, liittyy dataan, sen keräämiseen, jalostamiseen ja ihan vaan ymmärtämiseen. Tekoäly onkin vain yksi osa sitä kokonaisuutta. Siksi onnistuminen ei synny siitä, että valitaan joku hieno AI-työkalu. Onnistuminen syntyy siitä, että yhdistetään liiketoiminnan ymmärrys, data ja tekninen toteutus toimivaksi kokonaisuudeksi.